onnekkaita ja kiitollisia siitä, että naiset ovat laittaneet itsensä likoon tämän kalenterin kanssa. Ja me saadaan sitten siitä lahjoitusta, mitä voidaan käyttää sitten näiden syömishäiriön lasten ja nuorten hoitamiseen. Hyvä Laura, tule tänne Kertun vasemmalle puolelle. Ja sitten tässä vaiheessa saanko pyytää sieltä suurasiakaspäällikön sekä Goldwellin toimitusjohtajan Jari Ahmalan ja Ari Leklinin tänne pienten terveisten kerran. Nyt ne supisee sieltä, niitäkin alkuu ujostuttaa. Tää on just tämmöstä. Rohkeasti vaan pojat. Eli Jari Ahmala punaisissa kukissa ja Ari Leklin valkoisissa kukissa. Siitä nämä herrat erotetaan. Hyvät te ollut samanlaisia pusikoita tilistä. No sit päästiin tähän meidän Karo. Karo on kyllä hauska tyyppi. Ai että. Se kun aloittaa tekee hommia, niin se on ensimmäisenä en mie osaa, tää on ihan kamala, ei tästä tuu yhtään mitään. Ja no sit se vielä sanoi, että no sit jos mie häviän, niin sit etten suutu. Ja viimeiseksi aina sanoo, ja morjens sitten. Mut kumminkin, joka ikinen kerta työt on ollut aina vaan mahtavampi ja mahtavampi. Ai, lähdetäänpäs niin päin. Mä kerron arvonimen. Minkälaisen arvonimen on antanut ja arvatkaapa te, kenestä on kyse. Eli vuoden 2001 virallinen pikkumyy. Kuka olisi virallinen pikkumyy? Ei ole Kerttu. Tiina, aivan. Oikein hyvää iltaa, arvoisat herrat ja naiset. Minä näemme on herrar. Oi kuin kaiholla muistelen 70-luvun. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Stumble out of bed, I stumble to the kitchen, pour myself a cup of ambition and yawn a stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the street, the traffic starts jumping with the folks like you and me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. What a way to make a living, barely getting by. It's all taken and no giving. They just use your mind and they'll never give you Jos kauneus olisi vettä, sä olisit valtameristä. Eli lopussa valonmerkin jälkeen viimeistään ihan ensimmäinen koka. Yes! Kuka ei muista Anne Kippoa ja breakdancea ja jatstanssitunteja? Ei voi olla! Vai onko joku unohtanut ne? Ei tämän jälkeen! Ja kättä yhteen! I got more in me, and you can set it free. I
anna ei. Pakko mielen matkaan miuta